Moi, mä oon Topias, mä oon 17-vuotias ja asun Vantaalla. No siis mähän oon harrastanut oikeastaan niinku ihan pienestä saakka musiikkia. Olisiko varsin aina äiti on laulanut mulle, totta kai pienestä saakka. Mä oon ite ollut niinku ala-asteelta saakka niinku oikeasti enemmänkin kaikissa erilaisissa musiikkiproduktioissa ja laulanut sooloja paljon kouluesityksissä ja käynyt vähän laulukilpailuissa ja sen sellaisissa. Ja sit mä oon soittanut pianoa ykkösluokasta saakka, tai soitin peruskoulun ajan. Ja sitten mä menin oopperan lapsikuoroon laulamaan kanssa ala-asteella vitosluokalla ja sieltä ehkä niinku sellainen suurin laulukokemus on kuitenkin tullut, että mä oon laulannut just niinku ihan laidasta laitaan kaikkialla ja kaikenlaista musiikkia, mutta siellä ehkä tuli sellainen niinku, miten se sanoisi, niinku suurin opetus ja tällainen tämän tyyppinen niinku koulutus ehkä sieltä niinku lähtenyt. Ja sitten mä oon totta kai käynyt sen jälkeen paljon erilaisilla laulutunneilla ja just kaikenlaista musiikkia laulannut koko elämäni oikeastaan ja soittanut pianoa kanssa. No se oikeastaan just niinku pienestä saakka, mä oon tosi paljon tykännyt esiintyä, ihan kaikki mä oon tanssinut ja ollut teatterissa ja tämän tyyppistä, niin mä oon aina tykännyt just esiintyä tosi paljon ja sit se on aina ollut sellainen, mä oon niinku aina miettinyt, että se on niinku tosi kiva ammatti ja just sellainen, mitä mä niinku haluisin tosi paljon tehdä, että niinku oon aina halunnut tehdä musiikin saralla just esiintymistä, en musiikkia muuten mä en ole miettinyt niinku ammattina, mutta sitä, että niinku esiintymään pääsisi. Sitten mä oon miettinyt just näyttelijäammattia sun muuta, mutta sitten totta kai tämä niinku lääkäriammatti on ollut kanssa aika suuressa roolissa, että sitä haluaisin mahdollisesti myös kanssa tehdä. Käyn lukiota ja oon oikeastaan aina ollut tosi tunnollinen oppilas pienestä saakka, mä en ole varmaan niinku peruskoulussakaan jättänyt yhtiäkään läksyjä tekemättä, ei ole pakko, mutta siis oon aina oikeastaan siis tosi hyvin on pärjännyt koulussa, että kyllä mä niin kuin melkein kympin keskiarvolla koko peruskoulun ja lukion läpi vetänyt, että siellä on muutamia ailahteloita, että kyllä sitä joskus ysiäkin tulee, mutta suurimmaksi ei vaan vitsinä, kyllä mä siis ysi on erittäin hyvä numero, ei siinä mitään, mutta siis on aina kyllä niin kuin hyvin onnistunut ja mä tykkään tosi paljon opiskella ja mä tykkään oppia uutta ja mä tykkään oppia uutta ihan sama, onko se, liittyykö se liikuntaa tai musiikkiin tai koulunkäyntiin, mutta just niin kuin uusia asioiden oppiminen ja niin kuin kaiken ymmärtäminen paremmin, niin se on ollut mulle tosi tärkeää elämässä. No siis totta kai ihan perusasiat, hyvä ruoka ja parempi mieli, mutta kyllä mä niin kuin se, että mä saan olla kavereiden kanssa, niin kuin se varmaan kaikille muillekin on, että kun kavereit näkee, saa olla, mä tykkään tosi paljon just koulunkäynnistä, siellä näkee tapaa niitä tärkeitä ihmisiä ja siis musiikki on aina ollut just totta kai, sehän nyt on, kuulostaa kliseiseltä, mutta kyllä se on ihan totta, aina kun mä vaan pääsen miten tahansa musiikin kanssa käsin, mä voin kuunnella musiikkia tai pääsen laulamaan itse, niin se tekee mut ihan suunnattoman onnelliseksi. Ja myös se, että pääsee esiintymään, pääsee jollekin lavalle, mä jännittää yleensä ihan hirveästi ennen kuin mä menen lavalle, mutta sit kun mä pääsen niin kuin siihen niin kuin huomion keskipisteeksi sinne lavalle, niin kuin mä unohdan ihan kaiken, kaikki huolet ja kaikki murheet, mä keskityn vaan siihen hetkeen, mä niin kuin elän siinä hetkessä sen musiikin kanssa ja se vaan niin kuin yksi ehkä parhaimmista tunteista mitä on ja se kanssa kun esitys loppuu ja on sellainen autous, nyt mä oon antanut kaikkeni, menen pois lavalta, niin sellainen niin kuin helpottunut tunne ja aivan niin kuin uskomaton fiilis. Se on ehkä yksi parhaimmista fiiliksistä. Se tekee mut tosi onnelliseksi just tällöin, kun pääsee esiintymään ja tekemään musiikin kanssa yhteistyötä.